Heipä hei, haluan puhua aiheesta, mikä minun mielestäni on hyvin, hyvin väärinkäsitetty, hyvin mustavalkoistettu sekä potilaiden että lääkäreiden puolesta. Masennus ja masennuslääkitys. No totta kai masennus on monimutkainen sairaus. Ei voi sanoa, että A on B, sen takia B on C. Eli meillä ei ole jokaisessa tapauksessa samaa hoitoketjua, samaa diagnostista ketjua. Jokainen tapaus on vähän erilaista. Samalla tavalla niin kuin diabeteksessa, samalla tavalla niin kuin suurimmassa osassa sairauksista. Jopa jokainen flunssa on vähän erilaista. Ja tässä on ongelma edessä, jossa lääkärit usein käsittävät ja määrävät masennuslääkettä kuin ainoa oikea hoitokeino masennuksella. Toisaalta saa yhtä vastareaktiota ja potilaat masennuksesta kärsivät pitävät useimmiten lääkitystä viimeisenä vaihtoehtona tämmöisenä pahana asiana, mitä pitäisi välttää. Ja totta kai ymmärrän, mistä ne pelot ja ongelmat johtuvat. Mutta mä haluan vähän kertoa, miten minä asia näen. Mikä minun näkemys, milloin pitäisi masennuslääkessä harkittaa mitään ja mitä ottaa huomioon. Mutta ensimmäisenä asiana. Vähän selitän tätä erittäin nerokkaista kaavaa. Vähän minun voimavarakeskeistä lähestymistä masennukseen. Eli niin kuin sanon, masennuksella ja masennuksella voi olla valtavat erot. Mutta suurimmalla osalla ihmisistä ne menee suurin piirtein saman kaavan mukaan. Meillä on jonkinlaiset syyt sillä, minkä takia meidän voimavarasto tyhjenee. Minkä takia me emme kestänä stressiä. Sillä voi olla monia erilaisia syitä, eri muotoisia, eri kokoisia, eri värisiä. Mutta jollain tavalla ne vaikuttavat tähän. Tähän voi kuulla myös geenit, historia, muut lääkitykset, muut sairaudet. Ihan sama. Mutta jollain tavalla laske voimavaroja tai voimavarojen palautumista ja tietyissä olosuhteissa se johtaa masennukseen. Hyvin, hyvin yksinkertaisesti kuva, mutta ei hätä, koska pointti on se, että mä näytän mitä lääke tarkoittaa. Lääken tarkoitus pitäisi olla ei masennuksen hoito, ei syiden hoito, vaan voimavarojen palautumista helpottava tekijä. Masennuslääkitys ei ole syynmukainen hoito, se ei ole ratkaisu, se ei ole masennuksen hoito, se ei ole oireenmukainen hoito, vaan se on keino auttaa masennuksesta kärsivällä ihmisellä, varsinkin akuuttivaiheessa, parantaa voimavarojen palautumista. Mä usein vertaan masennuslääkitystä kuntoutusvälineeseen. Jos ihmisellä on olkapää kipeä, krooninen, vaikka kertakaulallisen oireyhtymä, sitten fysioterapeutti määrää hänelle usein kuminauhjumppa. Kuminauhjumppa on se, minkä avulla hän opettelee lihaksen taas toimimaan, kasvamaan, parantaa lihaksen ainevaisuutta. Se ei ole ratkaisu, koska ongelma on itse olkapäässä, mutta sen apuväline. Minä näen, että masennuslääkitys useimmiten on verrattavissa siihen. Se on useimmiten apuväline, joka auttaa ihmisen nopeammin kuntoutumaan. Se saa nopeammin tämän prosessin alkuun. Toivottavasti tämä on ymmärrettävä konsepti, sillä tavalla minä sitä näen. Se, että milloin ja miten ja mitä masennuslääkintä aloittaa, se pitäisi olla ennen kaikkea lääkärin ja potilaan yhdessä päätetty asia. Se aikakausi, kun lääkäri määrittelee ja voivottelee ja osoittaa sormella, se aika on ohi. Jokaisen lääkärin kuuluisi keskustella potilaiden kanssa ja tehdä se päätös yhteisymmärryksessä. Olen parhaani mukaan yrittänyt omien potilaiden kanssa tätä tehdä. En tiedä, kuinka hyvin olen onnistunut, mutta ainakin olen yrittänyt. Ja useimmiten paras vaihtoehto melkein aina on se, mitä ihminen kokee hyväksi vaihtoehtoiksi. Mutta joka tapauksessa tämä on minun näkemys asiasta ja kommentoi, mitä mieltä olette.